Mitä jos toi tajus jättää se 99, no enpä tajukko. Joo. Ehkä mikä aina jännä. No? Joka kerta kun on tekee kämppi vai bubba, niin niillä on tota anonyymi moodi. Joo. Niin tekee takia. Mä en tiedä missä täällä on gene. Mä en tiedä onko säkki käytetty. Säkki ei oo käytetty. Vittu mä säikä, että se tulee vastaan. Onks se bamboozle? Sillä ei oo bamboozle. Valtti takas. Ei. Kyllä olis tietysti tuolla shäkki, jos se on oikeesti tommonen, että se ei vittu yhtään kuule main keinot. Ja mun olis pitänyt tuossa säkkiin, jos se ei yhtä olisi. Vittu nyt kun olis adrenaline, mulla on hope, mutta... Mulla on kyllä deli, mutta... Okei, se avaa tuolla ove. Mä en kyllä tuu pääsee täältä. Älä vittu lähe. Nyt jäät oottaa. En saa totemia pisteitä varten. Ei, mut mulla on deli, koska mä pelastin sut. Niin. Mä ootan, että se menee lähemmäs tonne. Oliko se toinen exit muuten missä? Mä en oo valmi. Koska... Mä en haluis juosta sitä kohti. Koska saattaa epäillä, että menen sinne. Mä luulen, että toi tulee pelastaa, mutta mä en kyllä tuu pääsee tuolla Enduransalla, jos se vetää chainsawilla. Jos se lyö mua, niin sit mä pääsen. Muuta chanssi mulle jo. Se chainsaw ei lopu siihen, jos se osuu muuhun. Se on vähän tyhmä. Mitäs Sale ottais toi Enduransa ja yrittää spinnaa se ympäri, että se bumppaa johonkin vituun paskaa. Arvaa mitä. Tuo Elodi saattaa jäädä nyt kiinni. Se ottaa tuon nyt on pois. Mä niinku ei mulla on lightsi. Eiku on mun lightsi? On. Ai niinku mä oon broken vittu. Mä yritin laittaa styptikkiä, vittu mä idiot, mutta en mä oskin muutenkaan päässy. Tästä mulla on literoi nolla chance. On hyvä lait uurilta, se tulee nollat vittu. Mä en tiedä mitä toi yrittää tossa, koska... Ei se mitenkään saa. Se vois ranaa tossa tonne, mutta... Kyllä se kohta lähtee ranaa pois, se on ihan tyhmä tulla hakee mua, koska me jäädään molemmatkin. Se vittu näki sen. Nyt kannattaa sitten pelaa kortit oikein. Oho! Tsemppi! Vittu mikä tsemppi! Miten toi ees oli mahdollista? Semmonen endgame.
Mitähän toi puppa mietti toi jälkeen? Kun sä mietti, että mitenkä vitun tyhmä se on, kun se löi sua. Mä tiedän, miten mä edes sain sen protection hitin sille, koska yleensä se ehtii lyyä sen vielä siitä. Se on huukka. Oliko sillä... Mitä perkkejä sillä muuten oli? Jos sillä oli joku Desperate Measures tai jotain, niin sit... Ei sillä ollu mitään nopeuttavaa unhookia. Se oli vielä pleikka pelaa. Mä laitan tolle Elodille vitu viesti oikeesti tosta.